Hei, mä oon Martu Väisänen ja mä vedän Näkyväksi taideprojektia. Tää Näkyväksi on tällainen kaupunginosataiteilijaprojekti, jota rahoittaa Oulun kaupunki. Me toimitaan nyt tällä hetkellä Toppilan alueella. Eli tää on Toppilan ja Puolivälikankaan alueprojekti. Ja tokihan sitten muutkin asukkaat muualta päin Oulua ja Pohjois-Pohjanmaata jopa, niin voi tähän osallistua. Näkyväksi projekti on valokuvausprojekti. Ja ajatuksena on saada ihmisten arki näkyväksi. Ihan se perusarki, minkälaista elämää me vietetään, mitä me tosiaan tehdään arkisiin ja minkälaisia hetkiä me kohdataan. Ajatuksena olisi näyttää sillä projektilla, että kuinka merkittävä se meidän oma arki on. Meillä on samoja asioita, mitä me tehdään. Me käydään jokainen kaupassa ja mennään illalla nukkumaan ja pestään ne hampaat ja niin edespäin. Ja on vähän semmoista samanlaista rytmiä, mitä me tässä elämässä vietetään. Mutta se, että jokaisella on vähän omat tavat ja jokaisella on vähän omat yksilölliset jutut, mitä me tosiaan tehdään. Ja minun mielestä valokuvaina aivan älyttömän mielenkiintoista se, että päästä sitä ihmisten arkea seuraamaan ja tehdä se ihmisten arki näkyväksi. Tämä on myöskin identiteettiprojekti. Monet ihmiset saattaa olla näkymättömiä. Ja mä ajattelen valokuvaajana sitä, että valokuva on aivan mahtikeino saada ihmiset, heidän identiteettiä, heidän arvomaailmansa ja heidän elämänsä näkyväksi. Tämä projekti on kaikille avoin. Sun ei tarvi osata kuvata. Tämä ei ole mikään tekninen projekti. Me haetaan pääasiassa sisältöä kuviin, sitä arkea ja sitä tavallaan, miten sä näet sen oman elämässä. Jos sä haluat tulla mukaan projektiin, niin ota ihmeessä yhteyttä. Kaikki osaa kuvata, kaikki voi kuvata. Ja sun ei tarvi omistaa kuin kännykkäkamera tai joku pieni digikamera, niin sä pääset mukaan. Eli sivusto www.näkyväksi.fi löytyy lisätietoja ja ne on ääkköset siinä mukana sitten. Ja minun voi ottaa myöskin yhteyttä, eli martu.väisänen@näkyväksi.fi. Niin mä mielellään kyllä vastaan ja kerron lisää projektista. Tuu rohkeasti mukaan. Tehdään elämä näkyväksi.